sitten taas vähän erilainen työpäivä, niin sanotusti. Aikaisemman videon, mitä aikaisemmassa videossa tuli tehtyä, niin tulee sitten kotioloissa korjattua asiakkaiden ja asiakkaiden tiloissa. Samoin tulee korjattua asiakkaiden tietokoneita ja asenneltua niitä aina tarpeen mukaan. Ja nyt tossa olisi tällainen pakkarpelli. Sieltä otetaan kiintolevy irti. Otetaan sieltä yksinkertaisesti kiintolevy irti. Ja kiintolevystä onks tää toiset puolet jossain kiinni? Ei. Kiintolevy irti ja kiintolevystä tiedot talteen ja valokuvat ja sitten tälle koneelle ei pitänyt, periaatteessa pitänyt muuta tehdä, mutta äkkiseltä tätä kun vilas, niin tuossa muistikampojen ja piirisarjan välissä, niin kuin tuossa kohtaa tuo kondensaattori. Meillähän on lakki pulleana. Ja Windows Vistahan tässä on ollut ja Packard iMedia D9218, eli joku Pentium Dual Corekohan tämä on. Nämä 2 GB muistia. Pitää katsoa, lähteekö toista käyntiin. Nyt dumpataan tosta tästä levystä niin tiedostot talteen. Joo, elikkä isketään kiintolevy telakkaa ja telakka käyntiin ja sitten odotellaan hetki. Noin. Se löytyy siellä. Täältä otetaan siis kaikki. Suomeksi sanottuna kaikki talteen. Kopioi ja sinne. Näin poispäin. Siinä sitten louskuttaisi noita hetken aikaa. Sitten kun saadaan sieltä tiedostot niin sanotusti dumpattua talteen, niin sit päässään tutkimaan, että mitä toi kone tekee. Itse asiassa tässä vaiheessa voisi kaivaa sen toisen koneen tuolta, että mihin nuo sitten asennellaan. Jaha, sit kaivellaan laatikkoa ja tää laatikosta sitten laatikosta sitten tietokone. Tällainen Hewlett-Packardihan sieltä paljastuu. Tossa on Hewlett-Packardin akku. Sitten laitetaan kamera hetkeksi syrjään, että saadaan otettua tuo pois noista muoveista. Eli tällainen aparaatti. Tähän pitäisi sitten tehdä käyttöönottoasennus ja sitten siirtää noin
tuolla siirtyvät tiedostot sitten tähän siinä vaiheessa, kun täällä on kaikki tarpeellinen tiedossaan. Tai siis kun on päivitetty ja sähköpostit pitäisi tuohon siirtää ja niin poispäin. Joutuu vaan vähän katselemaan tuolta toiselta koneelta, että minkälaisella systeemillä on sähköpostia luettu ja näin poispäin. Pitää vaan toivoa, että tuo asiakkaan vanha kone lähtee käyntiin. Nyt tuli vähän tätä konttuuriakin siivottua. Näytän nyt tätäkin välillä. Eli taas on lattialla ei juurikaan ole kamaa. Ja asennuspöytä, tai asennuskautta korjauspöytä on tuossa tollanen. Pitäisi hommata siihen vähän syvempi pöytälevy ja näin poispäin. Kamat on hyllyssä. Katsotaan, koska siihen saa uuden hyllyn askarilta. Meikälä jatkaa tätä koneen asentelua, tai oikeastaan odottelua. Näytellään nyt tätä kuitenkin. Mikä siellä odottaa? Ikihana Windows 8. Suomi. Jaha, sitten tollaista tietoa, että ei voi Windows 8.1 asentaa ellei ennen kuin on päivittänyt vanhoja. Elikkä meillekin olisi ollut helpompi asentaa suoraan 8.1 taas tähän koneeseen. No, minkäs teet? Päivitellään se kanoin. Noin. Jutut tuolta ja sitten vedetään 8.1. Sitten noita päivityksiä on tällaiset vaatimattomat. No ei tähän koneeseen nyt ole 610 megaa. Sitten me taas odotellaan. Perus Windows-setti ja asennetaan 600 megaa päivityksiin ja puutetaan koneen ja sitten olisikin 90 kappaletta lisää ladattavia päivityksiä. Että tällaista. Joo, kyllähän tää pitää aika hilpeetä mekkalaakin tämä vekotin. Virta lähteen tuuletinhan se siellä vähän se resonoi. Ei pyöri kunnolla ja saa tuollaista pientä räminä aikaiseksi. Mutta. Napataas vielä tosta koneesta noi sähköpostiohjelman asetukset, niin sit pääsee laittaa tuon koneen takaisin nippuun. Eikä tuolle koneelle ei pidä tehdä mitään muuta kuin ottaa sieltä ne tiedostot ja siirtää tuohon läpyttimeen.